Hei kaikille minunkin puolesta, eli olen Mari-Riitta Valkonen ja toimin tällä hetkellä projektipäällikkönä Vantaan kaupungilla. Ja oikeastaan Matti heittikin jo tuohon rauhan esitykseen liittyen tai tuohon loppuun tuon kysymyksen, että mitkä niitä RAI-järjestelmän käyttöä edistäviä ja estäviä tekijöitä voisi olla. Ja mä nyt kerron teille tai nostan esiin tässä mun esityksessä niin tutkittua tietoa sieltä, mitä tuloksia on saatu, mutta myös sit niin kun tähän omaan kokemukseen, omaan ymmärrykseen, asioiden tulkintaan liittyviä asioita. Ja sen verran omasta taustasta, että RAIta on käyttänyt nyt, tai RAI on ollut mulle tuttu muutaman vuoden verran ja on käyttänyt sitä kotihoidossa, sairaanhoitajan roolissa asiakkaiden palvelutarpeiden arviointiin, mutta myös sen jälkeen kotihoidossa esimiehen roolissa. Ja tällä hetkellä on ollut mukana tämmöisissä toiminnanohjausjärjestelmän hankkeessa ja tällä hetkellä asiakas- ja potilastietojärjestelmän hankkeessa, missä pohditaan RAI-järjestelmän hyödyntämistä ja erilaisella interventiolla pyritään sitten niin kuin saamaan siitä käytettävää ja semmoista niin kuin käytännön hyvää työvälinettä. Ja Matti kysyi minulta ruokajonosta, jännittääkö? Minua jännittää ihan hirveästi, mutta katsotaan miten menee. Joo, eli ensimmäisenä niin vähän sisältöä. Mä nopeasti kerron teille, mitä mä tarkoitan tässä mun esityksessä, miten mä ne mietin nuo edistävät ja estävät tekijät. Sitten vähän luotettavuudesta, miten tehdään luotettavaa arviointia. Ja sitten mennään ihan näihin tekijöihin. Sitten ihan pohdintaan, mitä mä oon itse pohtinut ja pohdin varmasti jatkossakin, kun on tuo pieni tutkijan sielu, tai en mä tiedä niin pienikään, mutta varmasti jatkossakin mietin näitä asioita. Sitten yhteenveto ja sitten mulla on vielä tuolla lähteitä. Ne kaikki ei liity järjestelmän käyttöä edistäviin ja estäviin tekijöihin, mutta siellä on ihan kotihoidon RAIhin. RAIhin löytyy tietoa tuommoista kansainvälisiä artikkeleita, niin mä oon laittanut niitä, että teitä, joita kiinnostaa, niin sieltä saa ihan mukavaa luettavaa. Eli edistävät tekijät. Joo, eli vilkasin tuonne sivulle, flappitaululle, mutta nyt me jätän sen sinne. Oma vielä katsotaan lopussa sit nuit kommentteja tuolta. Mutta edistäviä tekijöitä kaikki. Mä oon ajatellut kaikkia tekijöitä, jotka tavalla tai toisella edistää sitä järjestelmän ja tätä joko arviointien tekoa tai tiedon hyödyntämistä johtamisessa, toiminnan suunnittelussa, organisoinnissa, arvioinnassa, seurannassa. Ihan kaikki. Ne voi olla organisaatioon liittyviä, toimintakulttuuriin, johtamiseen, työntekijöihin itseensä, asiakkaisiin liittyviä tekijöitä. No estäviä tekijöitä sitten, mä ajattelin ihan tämmöistä, että ihan järjestelmän käyttöön estäviä tekijöitä, ne voi olla ihan tähän teknologiaan liittyviä, eli järjestelmä kaatuu, tai sitten meillä on hienot laitteet, meillä on läppärit tai tabletit, ja me mennään asiakkaan luokse tekemään sitä arviointia, niin etäyhteydet ei toimi. Eli joku kenttä ei vaan siellä, mä en saa sitä tehtyä. Tietenkin me voidaan ajatella, että otetaan paperiversiot mukaan, mutta no, jokainen, joka on kotihoidon kentällä nykypäivänä tehnyt töitä, niin siinä varmaan jo mietitään sitten, että mikä tämä hyödynnettävyys on tässä, käytettävyys tässä tilanteessa. No sitten tietenkin käyttöön haittavia tekijöitä on myös ihan tämmöisiä, mitkä ei estä sitä järjestelmän käyttöä tai blokkaa sitä täysin, vaan se tuo pientä haastetta tai joskus suurtakin haastetta tätä järjestelmää käyttää tai arviointia suorittaa, niin on just tämmöiset äkilliset poissaolot. Asiakkaiden tilanteeseen liittyvät asiat, kuten esimerkiksi on suunniteltu, että tehdään arviointi, asiakas joutuukin sairaalaan. No, se voidaan tehdä sitten sen jälkeen, mutta ne kaikki vaikuttaa tähän kokonaisuuteen. No sitten, mitkä mahdollistaa tämän arvioinnin toteuttamisen luotettavasti? Ja mä olen lähteeksi laittanut tuohon, just Rauha mainitsikin tästä. Eli tämä RAI-vertailukehittäminen 15 vuotta Suomessa, mun mielestä on hyvä dokumentti, siellä on hyvä tietoa, kannattaa lukea. Niin olen sieltä ottanut näitä, mutta sitten mä lisään vielä yhden oman kommentin tähän. Eli vaatii tekijältä aikaa, että sitä oikeasti on järjestetty sitä aikaa tehdä se arviointi. Tietoa tietenkin, taitoa.
ja osaamista, myös teknistä osaamista tietenkin, mutta se, että mun tulkinta ja kokemus on tuonut vielä tähän yhden ulottuvuuden, tai varmasti se on monella muullakin tiedossa, mutta nostanpahan sen tähän. Eli se ymmärrys, mitä me ajatellaan, ja yhteinen, meillä pitäisi olla semmoinen, hienosti sanottuna, jossain määrin riittävissä määrin yhteinen semmoinen jaettu ymmärrys siitä tämän arvioinnin ja järjestelmän käytön merkityksestä. Mitä se oikeasti meille merkitsee, tai mulle työntekijänä, tai asiakkaalle, tai organisaatiolle, meidän toimintayksikölle? Se on mun mielipide, ainakin varmasti monen muunkin. No sitten, mitkä tekijät edistää RAIn käyttöä? Jälleen silloin lähde, eli Liisa Kleemulan väitöskirjatutkimus on, tämä on kans hyvä, tämä antaa hyvää tietoa näkökulmia. Mä olen häneltä ottanut sieltä näitä juttuja, mutta myös sitten omaan kokemusta, ymmärrystä, jälleen tulkintaa. Tämä ei ole koskaan yksinkertaista asiaa, mutta että mä näkisin, että nämä on asioita, jotka edistää. Siis näiden tutkimustietojen lisäksi tietenkin. Eli ihan tällainen aktiivinen, yhteistyöhakuinen toimintatapa asiakkaan kanssa. Eli halutaan, että asiakas on mukana häntä koskevissa niin kuin palvelujen suunnittelussa, toimintakyvyn arvioinnissa. Voin kertoa, että olen itsekin tehnyt joskus maailmassa RAI-arviointia toimistolla, paukuttanut ilman asiakkaan läsnäoloa. Et tiedän, mitä se, niin kuin, se todellisuuskin on siellä kotihoidon kentällä. Ja jos ei ole välineitä, niin todennäköisesti hyvin monesti se vielä jatkuu sama malli monessa paikkaa. Sitten asiakaslähtöistä toimintaa tukevat arvot. Eli arvopohja on myös tosi tärkeä juttu tässä. Että jos meillä on, sanotaan, individualistiset arvot, eli me ajatellaan asioita työntekijälähtöisesti, mietitään, että okei, mä teen tuon arvion, niin mitä se tarkoittaa mun työn kannalta. Tämä on, siis, mä vaan heitän, nämä on pohdintaa ja heittämistä, älkää ottako mitenkään niin kuin sanatarkasti, mutta siis se, jos me ajatellaan sitä, että asiakas saa ne parhaat mahdolliset palvelut, hänen tarpeitaan vastaavat palvelut, niin meillä on hyvä olla sitten tällaista ihan tämmöistä kerättyä tietoa, mittareiden avulla kerättyä tietoa, jota me voidaan verrata sitten seuraaviin annettua palvelua, että onko se ollut vaikuttavaa. Ja jos tämä palvelu ei auta, niin entäs sitten? Tehdään uusi arviointi ja mietitään taas toimintatapaa. No sitten myönteinen asenne yleisestikin järjestelmän käyttöä kohtaan, eikä pelkästään RAI-järjestelmää, vaan yleensäkin tietojärjestelmiä ja teknologiaa kohtaan. Isona juttuna myönteinen kokemus omasta arviointiosaamisesta. Jos mulla on itsellä tunne, että mä osaan tämän, mä ymmärrän, miksi mä teen tätä. Ja tiedän, että tämä on tärkeä asiakkaan kannalta, tai mä oon sovittu, että näin toimitaan. Ja mä opettelen, mä haluan tietää, että miksi mä teen tätä, miksi tämä on niin tärkeä. Ja sitten sen oppimisen myötä, kun mulla on semmoinen, että mä osaan tämän, niin kyllä se on helpompaa aloittaa ja tehdä kuin se, että on vähän niin kuin, että okei, THL, ne ajot, että pakko tehdä, että 2 kertaa vuodessa vähintään. No sitten tämä merkityksellisyys. Eli jos me koetaan, että tämä on merkityksellistä ihan oikeasti, tämä on asiakkaan, tämä on meidän toiminnan, meidän kaupungin, meidän yhteiskunnan kannalta tärkeää, että me saadaan, löydetään niitä semmoisia kohtia, mihin me voidaan jopa laajemmalla toimintatapaan muutoksella vaikuttaa. Ja onhan sillä ihan eri asia kuin se, että me mennään tekemään sen THL, anteeksi THL, Matti vaan ei kuuntele ollenkaan, kattelee vaan lasien takaa, no niin, joo, mutta siis näin se monesti on tullut, että kun on ne ajot, okei. No sitten, nämä on ihan siis konkreettisia juttuja. Riittävä perehdytys RAI-järjestelmän käyttöön, koulutus, jatkuva koulutus, osaamisen ylläpiteminen. Ja tämä, mikä missä monesti kompastutaan, on tämä käytön jalkauttamiseen ja käytännön tukeen liittyvät tekijät. Et jos ei ole tarpeeksi, ei ole sitä tukea, tai me ei tiedetä oikein, että miten me lähdetään tekemään tätä, ja esimiehetkin on vähän sillä, että voi vitsi, mulla on niin paljon duunia muutakin, että siellä on ne RAI-vastaavat, ne kyllä hoitaa homma, ja et katsotaan sitten, kun tulee arviointitiedot, vertailuarviointitiedot, että miten on mennyt. Mutta se nyt ei niin onnistu.
eikä myöskään semmo todennut käytännössä, että jos on joku pakottava juttu, että me esimerkiksi seurataan, että kuinka paljon on toimintayksikössä tehty arviointia. Olen itsekin joskus esimiehenä seurannut listakädessä niitä, että miten on tehty ja miksi ei ole tehty ja tämä pitäisi vielä tehdä ja tuo ja tuo. Niin, niin kauan kuin me omalla tavallaan seurataan ja jollain tavoin niin kuin jollakin hallinnollisella keinolla tai muulla pidetään sitä hommaa niin kuin tiukassa näpeissä, niin se onnistuu. Mutta sitten kun se vähän lipsuu, niin sitten monesti käy niin, että kun se ei edelleenkään ole siellä ajatuksissa, se merkitys ei ole selvä, eikä oikeastaan sekä, että okei, no me on sovittu näin, mutta ei me nyt ehkä aina niin toimita kuitenkaan, niin ei se, se ei vaan jää sinne käytäntöön. No edelleen riittävä aika arvioinnin tekemiselle, yhteistyö, tärkeitä, eri toimijoiden kesken, hoitajat, terapeutit, lääkärit, sosiaalityö, kolmas sektori, yksityiset palveluntuottajat, ketä kaikkea asiakkaan palveluihin, omaiset. Tämä on yksi erittäin tärkeä, omaiset mukaan. No tässä sitten on oikeanlainen toimiva teknologia. Ja meillä on oikeastaan, mä sanon, että mä saan olla tällä hetkellä siihen liittyen niin aika mahtavalla paikalla. Mä pääsen miettimään asioita, kuinka me voitaisiin teknologiaa hyödyntää ja helpottaa sitä niiden RAI-arviointitulosten hyödyntämistä ja siirtämistä esimerkiksi palvelu- ja hoitotyösuunnitelmaan tai hoitosuunnitelmaan. Olen saanut tehdä tosi mahtavan porukan kanssa töitä ja jatkan edelleen. No sitten tietoon perustuva toiminnan kehittäminen. Eli jos me halutaan hyödyntää niitä, sitä tietoa, sitä hyvää dataa, mitä tulee näiltä tästä RAI-järjestelmän käytöstä, ja me oikeasti viedään sitä tietoa käytäntöön, kehitetään sen avulla toimintaa. Sieltä on nähtävissä, että esimerkiksi meidän toimintayksikössä, en siis toimi toimintayksikön esimiehenä, mutta aikaisemmin pystyi näkemään, että okei, täällä ihan selvästi, vaikka muistisairaudet rupeaa olemaan, että täällä on asiakkaat enemmän, joilla on jotain häikkää tuolla kognition puolella. No sitten esimiehenä voi miettiä, että mitä tämä tarkoittaa käytännön toiminnan kannalta. Onko meillä osaamista? Onko meillä oikeasti henkilökunnalla esimerkiksi mielenterveysosaamista, psykiatrisen puolen osaamista, päihdeosaamista, jotta me voidaan vastata näiden asiakkaiden tarpeisiin? Sanotaanko, että osaamisen puutteella niin voidaan sitten niin kuin ehkä aiheuttaa tilannetta, missä me ei pystytä vastaamaan niihin asiakkaan tarpeisiin niin hyvin kuin meillä olisi ehkä mahdollista. Joo. No sitten. Estäviä tekijöitä. Ja jälleen lähteitä. Olen ottanut niistä ja sitten siellä on vähän omaakin. Mutta se, mikä mun mielestä on niin kuin tosi hieno nähdä, niin kyllä se oma kokemus ja se ymmärrys, mitä niin kuin näistä asioista on kertynyt vuosien varrelta, niin kyllä nämä komppaa nämä tutkimustulokset aika hyvin näitä. Tietenkin niistä aina löytää uutta näkökulmaa ja muuta, mutta että yleensäkin tällainen negatiivinen suhtautuminen tätä järjestelmän käyttöönottoa kohtaan, niin se kyllä estää jollakin tavoilla. Se voi olla, että se jää ajatuksen tasolle tai en tiedä miten, mutta että silloin sitä ei vaan käytetä. Jos ajatellaan, että hitsi vieköön toi, että tuossa on noin paljon duunia ja meillä ei oikein välineitä ja missä vaiheessa me tehdään ja jos asiakkaalla tapahtuu joku pieni toimintakyvyssä jonkunnäköinen muutos, niin kyllä me osataan tehdä, mä nyt puhun, että ajatuksia voi olla, että me ymmärretään, okei, pitää lisätä vaikka ateriapalvelua tai kauppapalvelua tai jotain siivouspalvelua, että miksi meidän pitäisi raita tehdä. Tämä on ehkä yksi semmoinen. No työntekijän subjektiivinen kokemus työmäärästä kiireestä. Ja tähän mä kyllä komppaan kanssa. Jos tunne on se, että saa miettiä, että mitä mä priorisoin tänä päivänä, noin paljon käyntejä, mulla on yhteyksiä pitää olla vaikka lääkäreihin tai apteekkitilauksia tai mitä nyt on koulutusta ja on toimintayksikkökokouksia ja on kaikkea ja siinä kaikessa pitäisi jossain vaiheessa tehdä myös se RAI-arviointi. No, osaamisen puute. Ja tämä oli mielenkiintoista, että ihan noista tutkimuksista tuli sitäkin, että esimerkiksi puutteelliset tiedot teknologian käytöstä, tietokoneiden käytöstä, niin estää sitä.
Et ei ole niin sanottua, vaikka me eletään niin kuin koko aika teknologian käyttö lisääntyy ja meillä on tietokoneita ja on mobiililaitteita ja kaikkea, että jokainen osaisi käyttää niitä. Tai siinä määrin osaisi käyttää, että he voi niin kuin tämmöistä RAI-arviointia tehdä netissä tai RAI-arviointiohjelmalla. No sitten poissaolot koulutuksista, hyvin loogista. Silloin ei ole sitä tietämystä eikä osaamista, eikä myöskään ymmärrystä, että miksi, tai mikä se merkitys on. Ja perehdytys järjestelmän käyttöön. No sitten tullaan johtamiseen, johtamisen ongelmat. Ja aina puhutaan johtamisesta, mutta kyllä mä näen sen, että jokainen meistä, olkoon me nyt esimiehiä, johtamisesta kun puhutaan, niin tarkoitetaan yleensä esimiestyötä tai päällikköjen tekemää työtä tai se johto siellä jossakin. Mutta kyllä tässä on niin kun kyse mun mielestä myös siitä itsemme johtamisesta. Siis jokainen työntekijä johtaa itse sitä omaa työtänsä ja sitä omaa ajankäyttöönsä. Et varmaan niin kun, ainakin mä koen ja koin joskus vielä ja varmasti loppuelämän toivottavasti koen ja varmasti koen sitä, että mun täytyy miettiä, että kuinka mä niin kun mun päiväni organisoin. Mitkä on tärkeitä, mitä on sovittu, että tehdään, mitkä on ne tavoitteet, minne meillä on tarkoitus niin kun päästä. No sitten resursseihin liittyvät tekijät, näistä jo vähän niin kuin tulikin tuolla aikaisemmin, että just jo äkillisiä poissaoloja, laajamittainen tilapäisresurssien käyttö, henkilöstön vaihtuminen, kaikki vaikuttaa. No sitten mikä on niin kuin kokemuksen pohjalta on tämä palvelutarpeen nopeat muutokset. Eli asiakkaan palveluissa saattaa, tai palvelutarpeissa saattaa tapahtua tosi nopeasti muutoksia. Voidaan aloittaa jotkut palvelut, huomataan, että asiakas ei tarvitsekaan näitä, taas tehdään uutta, muokataan palvelusuunnitelmaa, hoitotyön suunnitelmaa. Sitten tulee käyntejä. Joskus on päiviä, että tulee asiakkaista niin sanotusti ikkunoista ovista. Mietitään, kuinka me selvitään tästä määrästä asiakkaita. No sitten RAI-järjestelmän käyttöön tukevan teknologian puute. Toisaalta tässä on sitten sekin, että toisaalta taas sit sitä teknologiaa rupeaa tulemaan sellaisella vauhdilla, että osa henkilöstöstä kokee, että taas, pitääkö toikin taas oppia. Tämä ei ole totta, me just opeteltiin toi. Ja nyt se vielä muuttuu. Nyt tähän tuli päivitys ja kaikki on taas ihan erillä lailla. Ja sitten tietenkin organisatoriset tekijät. Ihan budjettiin liittyviä juttuja voi olla. Muun muassa. No sitten pohdintaa. Eli kun oikeastaan minä niinku mietin itse, että miten mä lähden miettimään näitä asioita ja miksi minua kiinnostaa yleensä, että miksi RAIta ei käytetä. No yleensäkin asiakaslähtöisyys on minua kiinnostanut jo pitkään. Mä olen miettinyt, että mitkä on ne keinot, että me saadaan meidän palveluista asiakaslähtöisiä. Eli jos tarkoitus on kotona asumista tukea ja mahdollistaa, niin ihan, että mitä tämä merkitsee meillä, miten RAIta hyödynnetään, miten me toimintaa suunnitellaan, toteutetaan, mitkä arvot ohjaavat. Ihan arvokeskustelusta pitäisi lähteä. Ja varmasti olette organisaatiossa ja omissa toimintayksikössä näitä keskusteluja käynytkin. No sitten se, että kun me on asetettu toiminnalle tavoitteet, meidän tarkoitus on esimerkiksi tarjota ennaltaehkäisevää palvelua kotihoidon asiakkaille, niin kuin tämä RAI sitten istuu tähän hommaan. Eli ensinnäkin, että miten me ajatellaan, että milloin asiakkaan toimintakyvyssä tapahtuva muutos on niin merkittävä, että arviointi tehdään. Tämä on mielenkiintoista, siitä kannattaa sitä Klemolan tutkimusta lukea, mutta tutkimukseen vähän perehtyä ja lukea sieltä niitä juttuja, mutta et siellä nähdään, että monesti se on se merkittävä muutos, on se sellainen muutos, mikä vaikuttaa työhön, työntekijän työhön. Ei niinkään se, onko asiakkaalla apuväline tarve. Et siinä on voinut olla jopa parin viikon viiva kolmen kuukauden väli, kun se arviointi on tehty. Ja sitten se, että jos on ennaltaehkäisevää tarkoitus tarjota ennaltaehkäiseviä palveluja, niin missä vaiheessa tehdään se arviointi? Tehdäänkö silloin, kun asiakkaalla tosiaan on semmoinen muutos, vai siinä vaiheessa, sit, kun kaikki palvelut on jo periaatteessa, kotihoidon käynnit on tapissa,
ateriapalvelu, kauppapalvelu, vapaaehtoisia vaikka käytetään, siellä tulee käymään asiakkaana, että ei ole niin yksinäinen, ja sitten todetaan, että tämä ei enää, niin kuin, mikä ei riitä. Asiakas tarvii tehostetun palveluasumisen paikkaa esimerkiksi. Tehdäänkö se silloin? Ja sitten tämä on mun mielestä tosi tärkeää hyötykäytännölle. Kuinka käytettävä tämä RAI-järjestelmä on ja miten se yhdistetään käytännön toimintaan. Ja tähän liittyen on päässyt tekemään, miettimään myös asioita. Mä jatkan nyt, että aika loppuu kohta, niin mennään nyt vähän nopeampi. Eli täällä oli tähän johtamiseen, eli toi itsensä johtaminen edelleen. Siitä mä tykkäisin puhua vaikka kuin, mutta en nyt jatka. Toimintamalli äkillisissä muutostilanteissa. Onko me mietitty, miten me toimitaan, jos esimerkiksi resurssien puutteesta joudutaan tekemään niin, että perutaan se arviointi? Ajatellaanko, että okei, otetaan yhteyttä sitten, kun vastuuhoitaja tulee, vai sovitaanko heti saman tien, sovitaan se uusi aika heti saman tien asiakkaan kanssa ja omaisen kanssa? Merkitystä, mitä tämä merkitsee asiakkaalle, että hänen toimintakykynsä arvioidaan näin laajasti. Kokeeko hän, että se on hyvä? Jotkut kokee, toiset sanoo, että ei hän jaksa vastailla näihin kysymyksiin. Mitä sä nyt totakin kysyt? Ja sitten tietenkin yhteistyö eri toimijoiden kanssa. Yhteenveto. Eli edistävät ja estävät tekijät on monessa tapauksessa saman kolikon eri puolia, minun tulkinnan ja ymmärryksen mukaan. Jos joku asia toimii, eli jos ymmärretään esimerkiksi, että miksi tätä tietoa kerätään, miksi se on tärkeää, niin silloin myös sitä varmasti se edistää omalla tavallaan sitä RAN-järjestelmän käyttöä. Jos me ei tiedetä, että miksi tätä tehdään, muuta kuin se THL-ajo, niin se on taas sitten vähän vähäisempää varmaan se käyttö. Ja sitten mun mielestä toi, että kun mietitään näitä RAI-käyttöön liittyviä tekijöitä, edistäviä ja estäviä tekijöitä, niin pitää olla ymmärrystä siitä toimintaympäristöstä, missä sitä arviointia toteutetaan ja missä sitä, niitä tietoja käytetään. Ja sitten tietenkin, aina kun tämä on mielenkiintoinen toinen asia, se, että mihin me suunnataan se meidän ajatus ja se meidän keskittyntä mielenkiinto. Eli jos me ajatellaan, että mietitään, että mitkä on ne asiat, jotka edistää sitä järjestelmäkäyttöä, RAN-käyttöä, niin mä voin heittää pienen väitteen, että me myös käytetään sitä loppupelissä enemmän. Kiitoksia. Kiitoksia Marjo-Riitta. Otetaanko tuolta viestiseinältä nyt tässä ihan ensin muutama väittämä, uskaltaisin sanoa näin. Mitä vastataan tämmöiseen väittämään, kun tulee työntekijältä? Joo, eli tämä kotihoidossa RAI-teko yhdessä asiakkaan kanssa lähdessä mahdotonta, sillä aikaa ei ole. Eli tämä on just niitä yhteistyökeskustelukuvioita toimintayksikössä ja esimiehen kanssa. Että jos sinne ollaan yhdessä sovittu, että asiakkaalle tehdään tämä RAI-arviointi, niin henkilökohtaisesti olen sitä vienyt eteenpäin. Et silloin se tulee se pitää se aika lisätä asiakkaan käyntiin. Ei sinne niin kuin jätetä roikkumaan, että okei, että me tehdään silloin, kun keretään. Vai maanantaina 25. helmikuuta. Sanotaan nyt toukokuuta, tämä asiakkaan käynti on pitempi ja silloin tehdään RAI-arviointi. Mutta jos se jätetään tosiaan niin, että tehdään silloin, kun meillä on aikaa, niin se on totta. Se yleensä jää sitten tekemättä. Joo, kiitos. Oliko siinä joku toinen? Joo. Joo, toikin on totta. Eli monessa toimintayksiköissä mä ymmärtäisin tämän SAS-lähetteen, eli se on justiinsa tällainen sijoita tai suunnittele arvioi sijoita, onkohan tämä nyt tämä sama. Joo. Niin kyllä siellä monissa yksiköissä, toimintayksiköissä vaaditaankin sitä jo, että se täytyy olla, RAI-arviointi tulee olla tehtynä, koska he käyttää sitä sen arvioinnin pohjana, niitä tietoja, mitä sieltä RAIsta saadaan. Olisiko yleisöllä kommentoitavaa tähän? Tuolla on ainakin yksi kommentti. Tuota lähtee sitten.
Kun sä sanoit siitä, että se RAI sovitaan sinne etukäteen tehtäväksi, joo, niin sitä käytäntöä ei ainakaan meillä ole, vaan meillä on resurssipooli, joka tulee paikkaamaan, jos on ylimääräisiä, joten niitä ei voi sopia etukäteen asiakkaiden kanssa. Ja näin ollen myös omaisten saaminen mukaan on lähes mahdotonta. Joo, mä ymmärrän tuon tilanteen, mutta toisaalta sit mä kyllä lähtisin oikeasti. Se on edelleen, jokaisella kaupungilla, organisaatiolla omat strategiset tavoitteet ja toiminnan tavoitteet ja näin, niin jos oikeasti tavoitteena on, että asiakkaan toimintakyky arvioidaan kokonaisvaltaisesti, niin kyllä edelleen lähtisin keskustelemaan sit vaikka ylemmän esimiehen kanssa tai viemään sitä. Et silloin se vaatii, ei mikään näistä ei ole yksinkertaisia asioita, ja ne vaatii kyllä toimintamallien ja toimintatapojen muutosta aika monesti. Mutta edelleen mä sanon, että se aika sinne pitäisi sinne käyntiin sisälle saada. Ja jollain tavoin suunnitellusti, että sinne saadaan omaisia mukaan. Oliko vielä kommentteja? Ei tainnut tulla. Kiitoksia. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Ei kyllä jännitystä näkynyt. Jännityksestä puheen ollen tuossa yksi käytännön asia jäi sanomatta ehkä alussa, eli nimi, eli olen Janne Asikainen. Otetaan tähän väliin yksi äänestys tuolta viestiseinän kautta. Saanko se vähän huonosti näkyy siellä? Eli tarkoitus olisi kysyä, että käytetäänkö RAIta asiakkaan palvelutarpeen arvioinnissa. Ja äänestää voi tuolla. No niin, hyvä, hieno. Tuttuun tapaan sitten tuolla tekstiviestillä. Ja taas se RAI-välilyönti ja sitten tuo vastausvaihtoehto, eli A, B tai C. Muuta ei tarvitse, tai sitten netin kautta viestiseinä.fi/RAI osoitteessa, joko kännykällä tai tietokoneella. Ja katsotaan tulokset sitten tuossa lounaan jälkeen. Kahvin jälkeen. Seuraavassa seminaarissa sitten palataan asiaan. No niin, mutta seuraavaksi Lahden kaupungilta tulisi Kirsi Loivarinne.